missä vaan. Mä olen tullut nyt Helvetinjärven parkkipaikalle tänne Kankimäkeen ja otan tässä eväät ennen kuin lähden etsimään sitten maastosta reittiä. Porkkanalaatikkoa, joulukuuhun sopivaa ruokaa. Tässä on, että tämä parkkipaikka on ainoa, mikä on niinku pidetty auki. Ja tämä tie, mutta ei tuo parkkipaikka nyt ainakaan ole mitenkään erityisen auki pidetty, että meinasin heti jäädä siihen autolla jumiin, kun yritin. Mutta tässä nyt on tämmönen vähän paremmin aurattu kohta, ja niin pistän nyt sitten tähän. Eli mä lähtisin nyt tätä Helvetistä itään reittiä tonne Helvetinkolun päivätuvalle ja siitä lähtisi sitten reittiä tonne Luomajärven telttapaikalle. Katsotaan nyt sitten minkälaista reittiä. Mulla on uusia välineitä mukana ja käytössä ja uudet kengät. Sitten on liukulumikengät ja tuo tommonen pulkka. No se nyt ei varsinaisesti uusi, mutta mä en ole sitä tällä retkellä niin käyttänyt aikaisemmin. Ja täytyy sanoa, että mua kyllä jännittää nyt ensimmäistä kertaa oikeastaan ikinä tämmönen reissu, koska tässä on näitä uusia elementtejä. Ja mä oon kyllä ne siis testannut, mutta sit yksi mikä on vielä, niin kun mä en ihan täysin luota siihen, että olisi niitä nuotiopuita. Mulla ei ole nyt omia puita mukana. Tarkoitus olisi kokkailla tulilla keittoa. Varoiksi otin mukaan trangian, mutta sekin on kesäpeli. Että onko se sitten kovin hyvä varasuunnitelma sellainen. Mä laitoin sen kaasupömpelin kyllä pipon sisälle lämpiään, että se, jos se sitten jotain auttaa, en tiedä auttaako. Niinpä niin. Joo, vähän on semmoinen jännitys, mutta riippumatossa ajattelin yöpyä. Semmoinen on mukana ainakin, niin katsotaan mitä reissusta tulee. Kello on nyt 11 pintaan. 4 aikaa rupeaa olemaan jo aika hämärää, että siihen mennessä pitäisi olla toi 4 kilometrin pätkä päästy perille sitten. Luoma. Siinä ei ole kuin Luoma. 4,1 kilsaa. Luomanlahti. Joo. Mulla on tämmönen systeemi vaan tässä mun pulkkani kiinnityksessä. Eli mä vaan laitan sen naruun tosta tuon rinkan vyötärölenkin alta. Niin se pysyy siinä ihan kivasti. Eli tää on siis tämä tämmönen pilkkipulkka.
Mä olen sen pilkkipulkaksi nyt ristinnyt. Ja tuunattiin sitä sen verran, taikka mieheni tuunasi, kun mietin, että miten mä saisin tuon kuorman pysymään siinä kiinni, kun tää kuitenkin kaatuilee aina välillä, niin hän porasi reikiä tuohon reunoihin, niin että saa kivasti noita naruja viriteltyä sitten tosta ylitteen. Ja sit vain käärin kaikki nukkumiskamaat tuohon pressuun ja sinne virittelin systeemi. Tässä on joku auton mittari, näytti jotenkin 8-9 astetta pakkasta. Se ei tunnu missään. Päinvastoin, kun tuossa on niin kova hiki päällä. Maisema onko joulukortissa hiihtelis, että ihan mieletöntä. Ei ole muita jälkiä täällä, minkäänlaisia tuoreita, että koko paikka taitaa olla nyt minun hallussani tässä näin. Ihanaa. Aurinkokin paistaa. Se on tuolla. Tuolla se jossakin on. Onko se sitten matalalla vai korkealla? Tuon ylemmässä ei sitten nouse ennen kevättä. Ja niin. Ihanaa on. Nyt jatkan tästä sitten eteenpäin. Varmaan joutuu vähän kikkailemaan tuon pulkan kanssa välillä tollain, että pitää ottaa sitä pois ja kiskoa sitten vähän käsillä jotakin tommosia juttuja ylitte, mutta ei se mitään haittaa. Sitten vain tehdään niin. Nyt onkin vähän ylämäkiä tässä. Oh. Tää on niinku mukavaa, kun kerrankin on kevyt rinkka. Tää kaikki paino on tuolla oikeastaan enimmäkseen tuo pulkassa. Mutta on sitäkin raskas sit vetääkin, kun tulee ylämäki. Tasaiset ja pienet alamäet on ihania. Vielä ei ole mitenkään pahemmin tullut kintuille tuossa missään alamäessäkään. Ihan kivasti nää on sujunut tässä näin. Mahdottoman kaunista. Siis kiitos 1000 tilaajasta. Sehän on jo reilusti ylittekin. Tuli niin äkkiä sen edellisen videon jälkeen, että mä siis ihan ratkaisin riemusta, kun näin tilaajamäärän. Kiitos aivan miljoonasti teille, ihanat kanavan tilaajat ja satunnaiset katselijat. Upeeta.
Jestas. Aikamoista hommaa. Pistää taas mietityttää tämän harrastuksen järkevyyttä. Että kyllä tuossa sellaista niinku pikkupolkua ja kivikkoa ja pöheikköä on, että no onneksi ei ole ton isompaa pulkkaa. Yhtäänkin niinku pidempi tai leveämpi, niin ei tästä tulisi laisinkaan yhtään mitään. Mutta noin, niin en tiedä. Olisiko sittenkin ollut fiksumpaa lähteä Siikanevalle hiihtää suota pitkin? Varmaan. Mutta en lähtenyt kuitenkaan. Ei tullut mieleen. Onhan tää nyt ihan puoliäly se homma oikeesti. Aika monta semmoista potentiaalista kohtaa tuolla taittaa jalkansa on ollut jo kyllä, että. Mutta noin, niin takaisinpäin onkin sitten valmis jälki. Tampattu reitti. Nyt sattui hyvä tasainen. Tässä on joku suo. Selvästi, kun menee pitkouspuutkin tässä. No, jos rupee kovasti epäilyttää, niin sitten mä käännyn takaisin ja lähden kotiin saunomaan. Ai herra iästä. Kaikkea sitä vaan pitää ihmisen itteensä työntää. Taistelin jo yhden katajan kanssa tuossa aikaisemminkin ja mulla on jotain katajan neuloja tuolla kaulahuivissa. Kun ei nämä meinaa väistää minua. Ne ovat päättäneet pysyä tuossa polun päällä. Kyllä se on, kuulkaas, nyt pistettävä homma niin, että takaisinpäin samoja jälkiä. Tää on ihan liian haastava ja raskas maasto näillä välineillä kulkea. Sen mä olen nyt tullut siihen tulokseen. Kyllähän mä nyt kartasta näin, että mennään niinku korkealla sille kun kallion päällä, mutta tää on niin kapeeta ja puikkelehtivaa ja kivikkoista, että taidan tulla tässä kohtaa järkiini ja lähteä kotiin päin. Mä en kattonut vielä edes sitä näköalapaikkaa. Mä ajattelin, että huomenna sitten takaisinpäin tullessani katson sen, mutta mä oon nyt tässä ihan reilusti ähkinyt ja puhkinut ja mä en todennäköisesti tuu järkevää aikaa saavuttaa sitä aiottua leiripaikkaa. Niin. Mä lähden nauttiin tästä päivästä. Joku on tampannut hienon jäljen tänne. Taidapa seurailla sitä. Ja huristelee tosiaan kotiin sinne saunottelemaan sitten. Hyvä se on joskus tehdä tämmöisiä järkipäätöksiä, jos huomaa, että nyt ei mene niinku suunnitelman mukaan ja on enempi niinku haittaa kuin iloa ja hyötyä sitten reissusta. Joo. Eipä mitään. Hyvä kokemus. Nämä viisastuttaa. Piti tää viimeisinkin nousu ottaa noin sukset pois jalasta. Täysin mahdoton tulla noilla suksilla niin jyrkkää ja kapeaa polkua. Ja nyt mä mietin, miten mä vien ton ahkion sitten takaisin sitä, että mä varmaan päästään sen vaan menemään. Siellä ei ole mitään, mikä voisi särkyä. Niin. Voi jukra sentään. No niin, lähdetään sitten seikkailemaan. Seikkailu jatkuu, mutta toiseen suuntaan.
toikin yksi putoaa koko ajan. Täällä olisi reilusti evästä. Mutta nyt mä etin minun kaakaoni täältä. En muista mihinkä rasiaan mahoin laittaa. Ei, täällä on konvehteja. Otetaan se. Siinä on perunaa. Täältä löytyy. Tuolla on leipää. Nyt tämä termari, toivottavasti se aukeaa eikä ole jäätynyt kiinni. Siinä on jonnin verran tuota lunta pöydällä. Makkaraa ois ja kalaakin ois. Raakaa se nyt on tosin sitten. Reilusti noin. Ja pakkasin nyt tällä kertaa kaikki vielä noihin kaikenlaisiin rasioihin, että ei sitten olisi yöllä mitkään metsän hiirulaiset tullut osingoille. Ai että, kattokaa kun kuumaa, ihanaa juotavaa. Toi toinen vesipullo jäätyikin jo kiinni. Laitetaan tohon vähän vettä. Älä kaadu. Kenttäpullo jäätyi kiinni jo tossa matkalla. Olihan se ihan odotettavissa tietysti. Sekoitellaan tuo. Joo. Täälläpä on nyt joulun parhaita konvehteja, Budapest-karkkeja, sitten ei voita, vaan minulla piti olla tämmönen niinku pikkujouluretki kyseessä, niin eväät sitä myöten sitten tietysti. Niin. Ei muuta kuin hyvää joulun aikaa vain kaikille. Kyllä tämä tästä vielä makoisaksi muuttuu tämä retki. 3 perinteistä joulutorttua, vähän konvehtia, kaakao. Luonnon rauhaa, hiljaisuutta. Tähän helvetin koluuhan liittyy oikeastaan kahdenkinlaista historiaa tai oikeastaan 3 historiaa. Tämän tämän rotkon yli. Ja se on tommonen 2 metriä, ehkä vähän reilu toi väli tuossa noilla seinämillä, niin se on ollut aikoinaan nuorison tällainen nuorten miesten ehkä vähän niin kuin jopa tämmöinen riiauspaikka. Eli on nuoriso kokoontunut tähän ja kaikessa voimain tunnossansa olevat nuoret miehet on sitten ottanut vauhtia toiselta puolelta ja hypännyt toiselle puolelle. Ja tarkoitushan on tietysti ollut näyttää kavereille voimansa ja tehdä vaikutus sitten läsnä oleviin tyttöihin. Tiettävästi kukaan ei ole tuohon matkalta pudonnut, että ei ole sitten jalka livennyt.
Ja toinen historia, mikä menee kauemmas taakse sitten, niin on metsästykseen liittyvä, eli on ajettu nuo, mitä sitten on metsästetty, peurat ja semmoset, niin tuohon rotkolle. Ja tuonne alas on ensin käyty pystyttämässä seipäitä ja sitten on hätistetty ne saaliseläimet tuosta rotkosta alas ja käyty sitten keräilemässä ne sieltä seipäistä. Ja tämä paikan nimihän sitten tulee sieltä oikeinkin kaukaa uskonpuhdistuksen ajoilta, että kun tämä on ollut tämmöinen palvontapaikka, luontojumalien palvontapaikka. Ja sitten kun haluttiin kristinuskoa kaikki ihmiset kääntää ja tämmöiset paikat piti sitten saada niin pelottaviksi, niin keksittiin nimetä tämä sitten helvetin koluksi. Ettei kukaan uskaltaisi enää tulla tänne, kun olisi niin karmea nimi paikalla. Eivätpä taineet silloin hoksata, että sattuivat luomaan turistikohteen, jolla on jännittävä nimi. Mutta semmoisia historioitahan tähän paikkaan liittyy. Kyllä vain. Nythän nämä on ihan aidattu tässä. Olisiko ollut just viime vai edelliskesänä nämä tuoreet aidat, että tuostahan on ennen voinut kävelläkin tuosta koluun läpi. Olen itsekin siellä muksuna kävellyt, kun ollaan tänne tultu perheen kanssa retkelle. Liian haastava reitti tuon ahkion kanssa, että ajattelin, että mä ehjä. No niin, ei täällä oikein oo. Ei täällä oo mitään täällä päin. Että kun ei siihen päivätuvalle saa jäädä yöksi eikä oo mitään nuotiopaikkoja eikä. Ettei oikein kun se. No ei. Niin, kello on joku 3, niin tänne tuli 1,5 tuntia, niin pistäkö saunan päälle? Tuossa kun ajelin tänne päin, tuli autossa hyvää puhetta radiossa, niin semmoista aiheesta kuin kateus. Ja siinä oli se, että miten kateus määritellään, niin että kateus on toisen hyvän vihaamista. Eli kun toisella on jotakin hyvää, niin sit sä vihaat sitä hyvää asiaa, mikä sillä toisella on. Varmaan siksi, että henkilöllä itsellään ei olisi sitä samaa asiaa. Siinä käytiin sitten oli niitä soittajia sinne radioon ja että kuka sitten kokenut minkälaista kateutta osakseen ja muuta ja ihan, vaikka tää nyt saattaa kuulostaa kerskailulta, en tiedä. Mutta mä en ole koskaan ollut kateellinen kenellekään yhtään mistään. Mä en tiedä itse, miltä tuntuu kateus. Mikä se on se tunne? Mä en tiedä. Mulla ei ole semmoista. Mä tiedän kyllä surun ja onnen ja pettymyksen ja kaikki sellaiset, mutta kateuden tunnetta mä en ole koskaan kokenut. Ja mä luulisin, mä kuuntelin sitä ohjelmaa, että jos omassa elämässä on asiat hyvin niin, että sä oot tyytyväinen aika lailla kaikin puolin niin kaikkea, mitä sulla on. Ja niin silloin ei ole niinku tarvetta olla kateellinen. Että vaikka itsellä olisi pienempi asunto kuin naapurilla ja pienempi palkka kuin naapurilla tai jollakin muulla, niin ei se haittaa, koska se tyydyttää ne omat tarpeet ihan täysin, se oma asunto ja ne omat tulot ja parisuhteet ja terveys ja mitä kaikkea. Että kun itsellä on asiat mukavasti pulkassa, niin ei tunne kateutta. Ei silloin ole niinku mitään syitä tuntea kateutta. Ja mä en ole koskaan tuntenut kateutta kenenkään yhtään mistään. Että
Ei ole paljua pihassa eikä mersua. Ei haittaa yhtä. En haluaisikaan. Kauhea huolihan semmosista vaivoista. Mutta mulla on vähän semmonen surullinen toi oma lapsuus siinä mielessä, että mä olin ensimmäiset 8 vuotta 1-8 luokkaa asti, niin mä olin koulukiusattu. Ja 9 luokka olikin sitten ihan hyvä. Mutta niin ensimmäiset 2 vuotta, en tiedä miksi, mutta se kiusaaja oli mun oma opettaja. Mä olin semmonen silmätikku ja se oli kaikin puolin niinku ikävää ja kurjaa se koulupolun aloitus siinä. Ja sitten loput vuodet ne oli sitten niitä luokan tyttöjä ja muita, jotka sitten jätti pois porukasta ja ei tullut synttäreille kun kutsuttiin ja kaikkia semmoista. Mulla oli kyllä 2 ihanaakin ystävää siellä luokassa ja he ovat edelleenkin mun ihania ystäviä. Ja harrastuksissa oli paljon niinku mukavaa porukkaa, että ehkä se oli sitten ne hyvät harrastukset ja mitkä sitten tavallaan niinku auttoi tosi paljon. Mutta mullehan ei niinku ikinä oikein tietenkään selvinnyt, että miksi mua on kiusattu, että onko se ollut jonkunlaista kateutta sitten. Kun niin sitten tänä vuonna, siis miettikää, mä oon niinku nyt niinku näinkin iäkäs ihminen ja tänä vuonna niin tästä asiasta tuli puhetta yhden ihmisen kanssa. Hän vaan sitten kysyi, että onko se muuten ollut aina niinku punatukkainen. Mä sanoin, no kesäkuun 83 vuodesta saakka on ollut punatukkainen, että semmonen geeni kulkee tässä ja niin sitten oltiin puhuttu tästä kiusaamisasiasta, niin sitten hän niin katsomaan ja sanoi, että kai sä nyt jo niin tiedät, että miksi sua on kiusattu. Mä sanoin, no en todellakaan kyllä tiedä, että en minä niin ymmärrä semmoista asiaa ollenkaan. Ja sanoin, että no hei, kyllähän tommosesta tukasta nyt kateutta tulee, että mietipä nyt vähän. Ja se on sitten ollut se syy, mutta se mitä minä tähän nyt niin sanoisin, niin älkää nyt hyvät ihmiset kadehtiko sellaista geeniä, joka aiheuttaa sen, että auringossahan ei sit olla 5 minuuttia kauempaa ennen kuin nahka palaa. Niin opetus tässä asiassa on se, että ei koskaan pidä kadehtia ketään mistään, koska loppuviimeksi sinähän et niinku tiedä, mitä sä niinku oikeasti kadehdit. Että siellä Pramean talon ovien takana, siellä me ei tiedetä, mitä kaikkea siellä tapahtuu. Että se voi olla, että kadehtiikin aika kamalia asioita sitten, jos vain sitä asiaa, mitä omilla silmillä näkee, niin kadehtii. Mutta monesti siellä on liitännäisiä juttuja. No juu, olipa vähän syvällinen aihe tähän loppuun. Näihin maisemiin aion nyt lopettaa tämän videon ja katsotaan sitten mihinkä ensi kuussa matkataan ja oikein hyvää loppuvuotta 2023 teille kaikille. Moi moi!